Porno. Ällö. Panna. Suoritus. Masturbaatio. Ronkkaus. Dildo. Tärinä. Heissuli vei kaikki sinne kotikatsomoihin. Tää on Seko7 pikapläjäys. Ja tänään meillä on ihana Amorella. Eli siis oikealta nimeltään Karmasuttura. Tervetuloa. Hei, kiitos. Ja heti kun ollaan pikapläjäyksessä on pakko kysyä, että miksi sä tulit lähteneeksi tuolle pornoalalle? No niin, äitihän sitä mulle alun perin suositteli, että kun meillähän ei kukaan perheessä silloin tienannut, niin se oli niin oikeastaan semmoinen ihan päivänselvä juttu. Ja toisaalta koko perhehän mua on kiusannut ihan koko mun ikäni, niin nyt mä pääsin sitten osoittamaan, että kuka tässä oikeasti on kuka, että nyt mä niin elätän meidät kaikki. No sä oot tosi hemasevan näköinen, onko sä retusoitu paljonkin? Et missä kohtaa sulla niin olisi sitä silikoonia, muovia, metallia, vaseliinia, No siis tissit on tietysti tehty, tai siis nythän mulla on vähän tää toinen, koska siis 4,7. Niin seuraava kerran otan 8, koska siis toinen tissihän räjähti tossa kun mä kaaduin. Siis nämä perseimplantit ei ole todellakaan tehty mihinkään kävelemiseen, näillä pysty ollenkaan liikkumaan. Siis polvet, nilkat, reidet, vatsa, kaula, itse asiassa ehkä helpompi kysyä niinpä, että missä ei ole sitä fyllinkiä, ja sen mä kyllä tiedän heti, että varpait ei ole laitettu. No mites hyvää sä sit näet tuossa pornossa? Miksi sitä kannattaa tehdä? No jotenkin miehet jotenkin ihana eläimellisiä siinä, sellaisia siitoseläimiä oikeastaan, sit naiset on koneita. Et just se, että kukaan ei yritä olla yhtään fiksumpi kuin onkaan. Ja sit kyllähän siis sit kun voi kun koko päivä ajatella se seksiä ja porno ihan koko päivän joka ikisessä hetkessä, niin sitten ei tarvitse yhtään miettiä mitään muita asioita, rahaa tai laskuja tai mitään, eikä ketään muita ihmisiä tai maailmaa tai itteensä tai mitään. Et se on vapautta. No se oli sitten tästä, tää Seko7 pikapläjäys, ja nyt menkää sinne nettiin fanittaa meitä Facebookiin, ja Amorellaa voi fanittaa siellä kanssa. Nähdään! Okay. Hei, Karmasuttura, eikö tosta pornosta ole mitään haittaa tai onko sulla mitään huono puoli asiassa? Niin, no en mä tiedä. Mä oon viime aikoina miettinyt tätä rakastelusanaa. Et kun sehän on tuolla Itämaissa ollut aikanaan tapana, että pariskunta pyytää Jumalilta siunausta liitolleen rakastelemalla. Ja eikö se rakastelusanakin pidä jo vähän sisällä, että olisi tämmöistä touhuumista, että sitä olisi ihan fiksu harrastaa rakkauden ilmapiirissä. Mä oon kovasti muutenkin miettinyt viime aikoina, että miten ihmeessä tämmöinen on viehättävää tai seksikäs tämmöinen oman itsensä pois antaminen, oman voimansa pois antaminen, oman tahtonsa pois antaminen, tämmöinen loputon miellyttäminen. Mä teen mitä vaan, hyväksykää, mutta missä menee se kohtuuden raja? Niin, halusinpa nähdä, mitä tää touhu on täällä 200 vuoden päästä. Jossain se raja tulee vastaan. Toi on hyvän näköinen muuten toi. Onks toi Canoni? Mikä toi Nikoni? Onks se digi? Porno on jotakin sellaista, joka virittää omia mielikuvia seksuaaliasioista, joka tuo sen oman kiihottumisen esille ja mahdollistaa kokeilla niitä myöskin siinä omassa parisuhteessa. Varsinkin naisilla on juuri usein tämä, että ei ole lupaa siellä omassa parisuhteessakaan kertoa kumppanille siitä, mikä itse erityisesti kiinnostaisi, kiihottaisi, mutta porno voi toimia tällaisen luvanantajana. Pornografian yhteydessä on harvemmin pohdittu sitä, mikä sen vaikutus on katsojaansa, varsinkaan siinä positiivisessa mielessä. Ja pornollahan on tällaista kasvatuksellista vaikutusta, eli se mahdollistaa itse asiassa monipuolistaa, laajentaa omaa seksuaalista maailmaa. Se mikä siinä on erityistä, että meillähän ei ole lupa oikeastaan kiihottua. Ja varsinkin naisille on ongelma se, että missä tilanteessa ja millä tavalla on lupa kiihottua. Ja porno tavallaan avaa sitä maailmaa, avaa sitä fantasiamaailmaa ja tuo erotiikkaa omaa elämää sitä kautta, että sillä on lupa normalisoida niitä
asioita omassa seksuaalielämässä, mitä piilee siellä pinnan alla, mutta jonka porno tekee luvalliseksi. Eli siinä tulee mahdollisuus löytää omaa seksuaalisuutta. No miten porno on sitten miesten kohdalla? Onko se luvan antaja vai luvan kahlitsija? No kyllä se on sekä miehillä että naisilla, että ihmiset on epävarmoja siitä, että onko se minun seksuaalinen haluni, minun mielikuvani, minun fantasiani luvallisia ilmaista minun omalle kumppanillekaan. Ja pornon kautta, varsinkin jos se on jaettu katseluelämys, siitä voi keskustella, sitä voi jakaa ja se voi antaa mahdollisuuden sille, että se oma seksuaalielämä tulee niin kuin normalisoiduksi, eli luvalliseksi, ja sitä voi jakaa kumppanin kanssa. No onko pornosta kellekään siitä sun mielestä haittaa tai vahingollisuutta? No pornostahan keskustellaan nimenomaan näiden haittojen kautta, ja ajatellaan, että se loisi paineita johonkin, mikä ei ole toivottavaa. Mutta itse asiassa saman aikaan porno vapauttaa, se voi tehdä seksistä leikillisempää, ja itse asiassa se antaa mahdollisuuden siihen, mitä itse pohjimmiltaan oikeastaan kaipaa. Jos voisi olla ihan varma, että porno on reilua kauppaa ja porno on sellaista, että ketään ei riistetä ja kaikki on sitä mieltä, että se on ok, niin pornolla olisi varmaan myös annettavaa.